Niin, kokeillaan. Kumpi? Minä voin aloittaa. No niin, Markus, Habetare loppusuoralla, mikä fiilis? No sanotaan, että aika monta päivää, pitkiä päiviä, mutta hyviä kontakteja ja mielenkiintoista on ollut kyllä saada palautetta noista tuotteista, että voiton puolella ollaan, että tässä enää kuin 2 tuntia jäljellä, niin sitten pääsee Kuopioon. Onko jalat jo muussina? No, on. Ihan kipeänä. No mitä mieltä sä oot tästä koko touhusta? Sä oot hypännyt nyt niin ihan extempore tähän mukaan. Joo, siis mä oon ihan liekeissä. Siis että jotenkin tää Habitare on ollut mun mielestä todellakin oikea niin kuin päätös tulla tänne, että vaikka ollaan kulkefirma ja täällä on enemmän sisustustavaraa, niin ja yläkerrassa olisi hifi-messut, niin mun fiilis on se, että me on saatu tosi paljon tältä porukalta niin kuin irti. Että ihmiset on ollut avuliaita, ystävällisiä, tosi kiinnostuneita tuotteista, antanut hyviä vinkkejä ja ajatuksia moneen juttuun. Niin ihan todella fiiliksissä. Joo. No milläs tunnelmilla nyt sitten tästä eteenpäin? Olisin kysynyt juuri samaa. Se menee ihan hyvin. Sä voit kysyä senkin. Joo. No siis periaatteessa nyt on on saatu niin hyvää positiivista palautetta ja tietysti myös sitä kehitettävää, että mitä pitää kehittää tuotteessa. Ja niin kuin nyt hyvin tiedetään, että tuote ei ole vielä 100% valmis, vaatii semmoista pientä hienosäätöä, niin nyt on niin kuin selkeät stepit niin kuin mielessä, että mitä pitää tehdä, jotta me pystytään ruveta myymään tuota tuotetta. Et siellä on ne pienet hienosäädöt, mitä nyt on tässä viime päivien aikana on käynyt ilmi ja nyt on vaan niin kuin saatava tuote kuntoon, myyntikuntoon ja sen jälkeen vaan niin kuin aloitettava kova myyminen ja markkinoinnin. Joo, aika lailla samoilla fiiliksillä, että jotenkin niin se, että on aika tarkka fiilis, että mitä pitää tehdä seuraavaksi. Ja sitten on myös jo sitä tavallaan seuraavia askeleita, että mihin ottaa yhteyttä ja on niin kuin kontakteja syntynyt ja on syntynyt sitä niin kuin tulevaisuuden virtaa aika kivasti, että tässä on niin kuin aika täynnä energiaa siitä, että tähän voi lähteä liikenteeseen. Kyllä. Joo, kyllä on vastaanotto ollut positiivinen, että kyllä se niin itsellekin luo sitä uskoa, kun porukka testaa kuulokkeita ja antaa positiivista palautetta, kun se on kuitenkin ollut sillä tavalla aika itekseen tuo kehitystyön aikana, niin sitten kun joku ulkopuolinen testaa, että hei, no näähän kuulokkeet istuu päähän ihan hyvin ja nämä soikin hyvin, niin se on ihan hyvä kuulla, koska se on sitä kehityksen aikana, niin kovin moni ei kuitenkaan pääse testaamaan, niin sitten kun täällä on kuitenkin 10 tai 100 ihmistä testaa, niin se tulee sitä palautetta vähän eri suunnasta, eri näkövinkkelistä, niin kyllä se niin kuin luo sitä uskoa siihen omaan tekemiseen. Että ja vielä aika tämmöisessä meluisessa tilassa ihmiset on silti kokenut, että se on niin kuin semmoinen rauhoittava elementti, niin, kun saa kuulokkeet korville. Joo, no täällä oli oikeastaan jatkokysymys sitten vähän tuohon, mitä jo aloititkin, että sä oot kuitenkin tavallaan idean isä ja timpuri, joka on niin itse nämä niin omiin kätösiin ensimmäiset versiot tehnyt ja saanut sitä palautetta ja tehnyt muokkauksia ja uutta versiota nyt on tulossa, niin kerro vähän, miltä se niin oikeasti tuntuu, että se sun oma luomus on nyt tässä vaiheessa. Niin, no tää on nyt periaatteessa niin kuin voi sanoa ensimmäinen tämmönen oikeasti kaupallinen tuote. Kyllä se välillä niin kuin tuntuu itsestä, että ei hitto, että ilkeäkö tätä niin kuin omaa räppeilystä pistää, mutta sitten kun porukka antaa palautetta ja sanoo, että joo, että kyllä mä oon valmis ostamaan tämän, niin siinä sitten niin kuin lävähtää kasvoille se, että perkele, että joku on ihan valmis maksamaankin tästä tuotteesta. Että, kyllä. Mutta se on niin kuin ollut iloinen huomata, kun se on itse ollut kuitenkin niin tarkka niistä yksityiskohdista ja muotokielestä, niin sitten kun joku muukin jaksaa innostua, että hei,
tuotteet näyttää hyvälle ja näin. Kyllä. Et se vaiva, mitä siihen on nähnyt siinä suunnitteluvaiheessa, niin kyllä se aika yllättävän moni on kuitenkin nimenomaan niihin yksityiskohtiinkin niinku tarttunut ja puuttunut, kyllä. Mitkä on niinku ollut sullekin tärkeitä. Niin se on niinku tästä vierestä seurattuna ollut tosi jotenkin makea nähdä, miten innostuneita porukka on ollut näistä tuotteista. Että on niinku kyllä tosi huikea hyvä fiilis itselläkin. Joo. No, miten sä näet? Miten me lähdetään tästä nyt etenemään? No, sanotaan näin, että hirveästi tekisi mieli lähteä vaikka mihin, mutta niin kuin säkin sen niin hyvin puit sanoiksi, että nyt viimeistellään tuote ja sit ruvetaan rauhakseltaan etsimään niitä semmoisia yhteistyökumppaneita, ketkä niinku vastaa tähän meidän tuotteen juttuun, mitä me halutaan olla. Ja meidän pitää ehkä vielä kirkastaa vähän itsellemme se, että mikä se on se meidän profiili, mitä me halutaan edustaa niin kuin tällä tuotteella ja tällä brändillä. Että sitä se vähän vielä vaatii, mutta onneksi meillä on niin kuin tavallaan vähän sitä aikaa, koska tuotekehittely vie omaa aikansa, niin ehditään siinä välissä samalla miettiä sitä, että mitkä jutut on. Mutta se, mikä tässä niin kuin mulle päällimmäisenä näyttäytyy, että mihin tahansa, kelle tahansa melkein tätä tuotetta esittelee, niin kaikki on niin kuin todella innostuneita. Kyllä. Et käytännössä näyttäisi siltä, että tämä on niin kuin meidän käsissä, että mitä me halutaan, niin me todennäköisesti päästään sitä toteuttamaan, niin se kyllä innostaa tosi paljon. Juuri näin, juuri näin. Ihan huikeet. No, miten sitten tätä nyt ei ole vielä kummallisesti pohdittu, mutta 3 vuoden päästä, missä on Kaiku? 3 vuoden päästä. Kyllä mä näkisin, että me ollaan saatu jo ihan niin kuin hyvin tunnettavuutta ainakin Suomessa, Euroopassa. Meillä on Euroopassa kumppaneita, jotka myy meitä. Toivon ja uskon, että tätä nykyistä mallia ehkä pienillä muutoksilla myydään edelleen. Se voi olla, että joku uusi malli on siinä rinnalla lisäksi. Ehkä kuulokemalli. Ja toivon mukaan ollaan saatu vähän lisää porukkaa ja vahvistuksia meidän tiimiin, että ei enää 3 vuoden päästä 2 tehdä tätä hommaa. Mutta ainakin jotenkin sillä tavalla toive olisi, että me saadaan niinku vakiinnuttua tämä koko homma, että ei päästään pikkuhiljaa sitä startuppi menosta pois, että ei olla koko ajan siinä, että miten huomenna mennään, ollaanko hengissä vai konkassa, mutta varmasti sillä tavalla, että meillä on niinku hyviä kumppaneita, jotka myy meidän tuotetta Suomen rajojen ulkopuolella, miksei Suomessakin, ja ollaan sillä tavalla vakiinnutettu asemamme kuuloke piireissä, ja selkeästi se, että me pystytään profiloimaan ja erottumaan meidän niin kuin muotokielellä ja tällä brändillä niin meidän kilpailusta, että me ollaan selkeästikin löydetty se meidän oma polku ja tekeminen, ja sitten me asiakkaat löytää just meidät sen takia, että ne haluaa jotakin tämmöistä vaikka niin kuin pohjoismaista kuuloketta, mikä sitten näyttää vähän niin kuin pohjoismaiselle designille kautta muotoilulle. Kyllä jos messuja kierretään, niin ei tarvii olla omassa matkailuautossa tuossa takapihalla. Ei tietenkin sekin. Hotellihuoneessa muutama yö. Ainakin 1 tai 2 yötä. Joo, se on totta, että nyt tässä mutta vaiheessa. Kivaa sekin on. Kyllä siinä semmoinen niinku tekemisen meininki on, että kyllähän me varmaan molemmit jossain määrin tämmöisiä adrenaliin-junkeita ollaan, että vähän pitää olla säpinää elämässä, että sitten kun rupeaa liikaa tasoittumaan, niin sitten pitää taas kehittää jotain uutta. Niin kyllä mä luulen, että 3 vuoden päästä alkaa olla jo, no voi olla ehkä vielä tällä sektorilla semmoista, että ei ole vielä tarvinnut lähteä etsimään ihan hirveästi uusia juttuja. Että kyllä tässä varmaan niinku
tuoteperheen laajentaminen Kyllä. ja muu on vielä semmoinen, että monia juttuja tässä pystyy vielä. Kyllä. Ja mua ehkä jotenkin niinku houkuttaa aika kovasti se sellainen niinku yhteistyö, kollaboraatio, jutut ja muut, että mitä kaikkea sitten voisi tehdä toisten, mahdollisesti suomalaisten brändien kanssa, että niinku voisi, niinku, jos me saadaan niinku jotenkin jalkaa maailmanmarkkinoilla, niin olisi se kiva vie mukana sitten muitakin brändejä sitten. Kyllä. Joo. Että, Joo. Se jotenkin itselle niin täällä kumpuaa niin vahvasti semmoinen yhteen hiileen puhaltaminen täällä messuilla jo niin suomalaisten Kyllä. brändien kanssa, niin se olisi jotenkin kiva, jos pääsisi jossain vaiheessa niin päin, että voisi itse olla tukemassa joitain uusia brändejä eteenpäin, jos on itse onnistunut. Kyllä. Joo, tämä yhteistyökuvio, mistä ollaankin puhuttu, niin näkisin, että on niinku yksi semmoinen selkeästikin meillä semmoinen kummallakin semmoinen, mitä me halutaan niinku edistää ja ottaa selvästi tähän bisneksen mukaan, että on ne sitten artisteja tai muita yrityksiä, minkä kanssa tehdään jonkunnäköistä yhteistyökuvioa ja näin poispäin, niin Kyllä. Ilman muuta. Ja se mitä niinku taas on kans käyty keskustelua, että jos niinku yritys lähtee lentoon ja onnistutaan ja menestytään, niin kyllä niinku urheilu ja musiikki niinku juniorien puolella olisi niitä juttuja, missä olisi todella kiva olla mukana. Se sosiaalinen vastuullisuus ylipäätänsä, niin itse näen sen semmoisena niinku merkityksellisenä juttuna, että oma tausta tuolla kehitysmaissa ja kehitystyössä on niinku kyllä saanut oman sydämen siihen sykkimään, että jollain tavalla olisi kiva olla auttamassa, että on se sitten Suomessa tai kansainvälisesti, siinä olisi niinku tavallaan semmoinen, mikä niinku omaa sydäntä kyllä lämmittäisi. Mut joo, kyllä mä veikkaan, että toivon mukaan kolmen vuoden päästä niin asiat on mennyt eteenpäin ja sillä tavalla ollaan kuunnellaan. Tervetuloa Habitarin pääavalle Halli 7. Otetaan heti. Oliko tänään artisteja? En muista. Ehkä ei. Meidän pitää kohta pistää taustalle pyörimään koripallo tässä. Niin. Koripallopani. Joo. Niin. Joo, mutta ois se 3 vuotta. Joo, kyllä se aina miettii niin kuin yrityksen alkuvaiheessa, että mitä halutaan olla ja sitten se on jännä katsoa, että tosissaan 3 vuoden päästä, että ollaanko siellä ja nyt varsinkin tässä jotenkin tuntuu alkuvaiheessa, vaikka meillä on ne visiot ja ehkä näkemykset, mitä me halutaan tehdä, niin se polku voi olla sitten hyvin erityyppinen ja voi olla jotakin yllättäviä yhteistyötä tai muuta tämmöistä, mitkä lähtee ohjaamaan sitten meidän toimintaa. Kyllä. Toimintaa johonkin suuntaan sitten. Mut mä haluaisin kuitenkin sitä, että me tosi tarkkaan ainakin mietittäisiin, mitä me halutaan olla. Sitähän me ei olla vielä niin paljon edes mietitty. Ehitty miettimään, jotenkin tämä fokus on ollut tässä tuotteen kehittämisessä ja muussa, että yritetään ainakin niinku tehdä niinku itsellemme selväksi, että me ei lähdetä poukkoilemaan sinne tänne, kun joku mahdollisuus avautuu, vaan että jotenkin olisi semmoinen fokus siinä, että mitä me halutaan olla. Niin ja just se, että nyt helposti tässä bisneksen alkuvaiheessa niin voi tulla niitä, niin kuin, että helppoa rahaa ja lähdetään sinne mukaan, mutta pitää vaan just fokusoida ja pysyä siihen omille arvoille ja tavoitteille uskollisena ja tehdä sitä hommaa. Ja sitten se rupeaa ehkä hitaammin, mutta pitemmällä aikavälillä se rupeaa kantamaan sitten. Kyllä tää täsmälleen näin. No, ei vitsi. Kyllähän tässä niinku, jotenkin tää Habitare oli itselle kyllä niinku tosi iso boosti. Mä niinku koen sen, että kyllä tästä saa niinku tosi paljon energiaa siihen, että toki oli jo niinku vahva luottamus kaikilla tavoin niinku aikaisemminkin, mutta nyt jotenkin tässä vielä niin kuulee ulkopuolisilta sitä. Kyllä. Ihmiset, jotka oikeasti ammattilaisia äänen kanssa, ammattilaisia niinku
suunnitteluun ja designiin ja muiden kanssa, niin kun sieltä saa niin kuin sitä palautetta, että tuote on hyvä ja laadukas, niin kyllähän se niin kuin motivoi aika paljon. Niin. Aika paljon ollut minun puheiden varassa, niin nyt on ihan hyvä, että kuulee jotakin muutakin ja näkee sitä, että kyllä. Nyt vaan kovaan ajoon sitten ne myyntikappaleet, kun saadaan ne lopulliset versiot ja testataan niitä urakalla ja sitten sit ei kun vaan kauppaa tekemään. Niin, kyllä. Ihan mahtavaa. Joo. Vitsi, on se mestari. Kuin myös. Jees. Semmoisen voisin vielä kysäistä nyt tässä vaiheessa, on hyvä kysäistä, että nyt tässä ollaan puhuttu paljon meidän välistä yhteistyöstä ja tulevasta, niin miten sä itse näet niin kun sinun roolin kautta tämmöiset, mikä niin kun tässä nyt niin kun olisi sulle mielekästä tekemistä niin kun jatkossa tämän kulkehomman parissa, että mikä se sulla on se kaikkein niin kuin tärkein, mistä sä motivoidut ja mitä sä haluaisit tehdä? No, tuo on hyvä kysymys. Mä oon itsekin niinku miettinyt, että niinku, mikä se olisi se spesifi homma. Itse ehkä jotenkin tässä ajattelen, että mä olen tottunut tavallaan luomaan tyhjästä vaikka mitä isoja kokonaisuuksia ja se, että saa olla niin kuin mukana vähän kaikessa, oppimassa itsekin uutta koko ajan ja on jotenkin tottunut aina tekemään sitä, missä tarvitaan. Ja se, niin kuin mä nautin siitä, että mä voin olla apuna siellä, missä tarvitaan ja siinä samalla itse sitten oppii, että aika ennakkoluulottomasti aina lähden niin kuin opettelemaan sitä, mitä niin kuin organisaatio tarvii. Ja ehkä tässäkin niin kuin on tavallaan se innostavin tekijä, että tässä pitää tehdä vaikka mitä. Niin kyllä. Se, että niin kuin, mä oon aika valmis kyllä niin kuin heittäytymään niin kuin mihin vaan ja se ehkä on se kaikista innostavin juttu, mutta se missä mä oon jo hyvä ja mitä mulla on, mitä mä pystyn nyt ehkä eniten antamaan, on just sitä kontaktien luomista ja verkostoitumista ja yhteistyökumppanuuksia ja kauppaa, myyntiä, niin kuin sitä puolta. Että niin kuin tavallaan se, että sulla olisi sitten tilaa ehkä sitä tuotekehittelyä ja sitä sellaista muuta käytännön juttua tehdä. Mut mä oon niinku, mua motivoi ja innostaa kaikista eniten se, että pääsee tekemään uutta, luomaan uutta, kehittämään, olemaan ideoimassa, että miten tätä tehdään vielä isommaksi, miten tätä tehdään paremmin. Mutta ehkä sitten jossain vaiheessa, niin kuin myöhemmässä vaiheessa, jos tämä niin kuin onnistuu, niin mua niin kuin tosi paljon motivoi se sosiaalisen vastuullisuuden puoli ja sillä tavalla, että millä tavalla Kaiku Acoustics voisi olla yhteiskunnallisesti vaikuttava yritys, missä kaikessa me voidaan olla mukana, miten me pystytään omalla panoksella tuomaan niin kuin ihmisten elämänlaatua paremmaksi Suomessa tai maailmalla, missä vaan se sitten ikinä onkaan. Ja miten paljon se voi, niin kuin kokemuksesta näen, että miten paljon se oikeasti voi myös avata ovia myös niin kuin liiketalouden näkökulmasta, että kun sä teet sitä, niin se niin kuin tulee takaisin niin kuin taloudellisesti myös aika usein, vaikka se ei ole tavoitekaan eikä tarkoitus, mutta monesti sitä arvostetaan ja se on niin kuin merkityksellinen monelle toimijalle. Että ehkä olla sitä puolta kehittämässä, kun sen aika on. Kyllä. Sulla on hyvä profiili tällä tavalla. Vähän niin kuin tässä startup-vaiheessa tarvii vähän olla niin kuin kädet saveessa ja joka paikassa. Kyllä. Joo, se on kyllä se, mikä niin kuin tosi paljon innostaa, että just niin kuin tavallaan kun on ollut Bangladesin slummeissa kehittämässä niin kuin koulutoimintaa ja ammatillista koulutusta slummiäideille ja ollut orgaanista maanviljelyä niin kuin opettamassa ja kouluttamassa Intian metsiköissä ja Tansaniassa nuorisokeskustoimintaa ja sitten vanhusten puolta ja maahanmuuttopuolta, että mä oon niinku tavallaan hypännyt aika rohkeasti niinku toimialalta toiseen ja enkä ole juurikaan tiennyt mitään niistä asioista, mihin on lähtenyt, mutta sitten tavallaan kun into on ja drive, haluaa tehdä hyvää, haluaa vaikuttaa, niin kyllä sitä sitten niinku opettelee ja oppii
tekemällä oppii suurimmaksi osaksi elämässä asiat. Kun on rohkeutta ja sitä ehkä matkan varrella syntynyt tässä. Kyllä. Tärkeää on se, että menee ja tekee. Ei vaan liikaa mieti, suunnittele, vaan jos on se tilaisuus ja paikka, niin sit vaan tarttuu ja kyllä tekee. Joo. Se on se, mikä niinku innostaa ja motivoi, että siinä mielessä tämä on ollut itselle kyllä tosi kivaa. Joo. No. Säkin oot niinku pitkän polun kulkenut, tehnyt vaikka sun mitään ja tavallaan niinku, ainakin se miltä se näyttäytyy, niin vähän niin kuin itsekin on kokenut matkan varrella, että on tehnyt laidasta laitaan, vaikka sun mitään niin toisistaan täysin erilaisia juttuja, niin jotenkin ehkä taas näyttää, että tässä kaikussa alkaa yhdistymään kaikki se, mitä sinä olet niin tehnyt ennen vanhaa, mitä sä oot oppinut matkan varrella, markkinointia, designia, niin käsityötä, puun käsittelyä, kaikkea, niin nyt yhtäkkiä niin ne kaikki jotenkin kulminoituu tähän. No tää on just sitä, että silloin aikoinaan kun oli markkinointitoimisto ja brändäs muiden tuotteita, teki mainontaa muiden tuotteille, niin silloin mietti, että olisipa kiva joskus olisi oma tuote, mitä markkinoja ja myy. Ja no sitten tietenkin aika perheyrityksessä, milloin oltiin taas tekemisissä puun kanssa. Ja silloin lähdettiin rakentamaan yritystä ja vietiin kansainvälisille markkinoille ja näin poispäin. Niin nyt nykyisessä tässä hommassa on paljon niitä samoja elementtejä, että vaaditaan markkinointia ja ollaan puun kanssa ja suunnittelun kanssa tekemisessä. Ja nyt kun tuote saadaan valmiiksi, niin alkaa sitten tämä kansainvälistyminen ja myyminen. Niin. Samoja asioita. On toivottavasti näistä aikaisemmista vuosista niin on ollut välillä hyötyä. sitä aina itsekin miettii, että tavallaan kun vedät niin randomilla laajasta laitaa ja teet vähän eri juttuja, että miten tämä punainen lanka nivoutuu elämässä, että tuntuu, että ehkä ei ole semmoista systemaattista etenemistä, mutta sitten kuitenkin tulee esille ja vastaa aina niitä tilanteita, missä sitten yhtäkkiä huomaat, että vitsi, että se vuosi siinä hommassa ja se yksittäinen juttu siinä hommassa, niin nämä kaikki tukee nyt tätä, mitä mä nyt teen. Ja ainakin mulle se näyttäytyy sun osalta tässä nyt, että aika kauniisti nivoutuu yhteen kaikki se, mitä sä oot matkan varrella tehnyt. Että se on siisti nähdä kyllä. Kiitos. Joo. Ehkä tää oli tässä. Saatiinko me sen verran matskua? Meillä ei kyllä ihan hetkeen juttu lopu, että kun tästä aloittaa tätä tarinaa.